Yhteistyössä Nokian Renkaat. Hyvät Teknavin katsojat, tänään meillä on juhlapäivä. Enkä tarkoita sitä sillä, että tämä on meidän kauden viimeinen podcast-jaksomme, vaan sitä, että meillä on studiossamme todellinen erikoisvieras. Ja tätä vierasta olemme odottaneet. Rauno Aaltonen, tervetuloa. Kiitoksia. Miten se on? Me ollaan viime vuosina Raunon kommentteja oikein Suomessa kuultukaan, että missä on mies piileskellyt? No minä olen ollut 50 vuotta tuolla muualla maailmassa tekemässä töitä ja harrastuksia ja kaikkea. Ja nyt vasta muutaman vuoden mä olen ollut Suomessa, että sikäli minua ei ole nähty missään. Niin, eli se on edelleen, että Raunon pelikenttä on tuo maailma. Se on maailma, joo, kyllä. Ja sen mä tiedän, että 7 eri kieltäkö osaat, jolla mä olen käyttänyt 7 eri kieltä, mutta tällä hetkellä, niin, kun niitä ei ole käytetty aktiivisesti, niin aktiivikielet ovat saksa ja englanti. Noniin. Siihen on hyvä määrä sekin. Joo, sillä pääsee pitkälle, se on kun pitkälle. Rauno on päässytkin. Mites Markku, teidän yhteinen historia, se ulottuu jonnekin varmaan 60-luvulle, kun olet ensimmäistä kertaa tavanneet? Ei, kyllä se oli 70. Me oltiin safarirallissa. Mä tapasin Raunon 77. Okei. Kenia, Afrika. Mike Doughty, eikö se ollut kartalukija? Kuka oli sinä vuonna, niin en muista. Okei, joo. Mulla on ollut useampia siellä, mutta... Mutta eikö Mike ollut sulla monta kertaa? Mulla oli Lofty Drews oli. Taisi olla Lofty. Lofty on ollut eniten. Joo. Minkälaisia, Rauno, ensimuistikuvia Markusta kuljettajana ja persoonana? Yleensä jos on jotain huonoja muistikuvia, niin ne tulee mieleen. Ja mulla ei ole mitään huonoja muistikuvia Markusta. Me keskusteltiin monenlaisista asioista ja muistan, että ehkä semmoisen vitsin, jonka minä kerroin, että varoitte tajaa käärmeen yli. Niin, Keniassa. Kyllä. Ja se käärme tulee sitten lokasuojan kautta. Kyllä. Koneetilaan ja sitten se tulee ilmastoinnin kautta ja hetken päästä näet, kuinka sen käärmeen pää heiluu tuulilasissa. Kyllä. Tämä oli yksi meidän vitsi. Kyllä. Ja me keskusteltiin aina silloin tällöin ja nythän on asia niin, että jos kemiat sopii, niin silloin keskustellaan. Totta kai. Vaikka ei olisi syytäkään. On aina jotain, josta voi sanoa jotain mukavaa ja hauskaa. Eli siis mä muistan vaan Markun semmoisena hyvin positiivisena ja tehtävään keskittyneenä ihmisenä. Siis kunnioitettava, otetaan hattu pois. Näin. Kiitoksia. Kunniakseen. Samoin täällä. Ja tässä kun Rauno sun kanssa eilen juteltiin, niin kyseenalaistettu, että kyllähän meillä varmaan juttua riittää. No eiköhän se näin, että jos ei riitä, niin valehdellaan, kunhan tarinaa tulee. Kyllä, me keksitään jotain. Onko se, Rauno, näin, että tämä sanonta lentävä suomalainen Flying Finn, se lähti sinusta? Joo, siitä on aikaa jo paljon. Se oli Alppiralli vuonna 1963, jossa ajoin minille, voitin kategorian ja se oli ensimmäinen kerta, kun Mini, joka oli silloin juuri tullut rallimarkkinoille, voitti mitään. Ja sen takia tämä oli Englannin lehdistölle semmoinen hyvin suuri uutinen ja saavutus. Ja semmoinen, siellä oli lehti nimeltä Motoring News. Hieno lehti. Joka oli hallitseva Kyllä. Britanniassa. Ja siellä oli toimittajana herra nimeltä Geraint, eli sanotaan yleensä Jerry Phillips. Ja hän kirjoitti suuren artikkelin tämän Alppirallin jälkeen ja hän nimitti siinä minut The Flying Finn. Aha. Ja sitten meni monta vuotta, kunnes seuraavat suomalaiset pääsivät samalle kategorialle. Tykselle. No niin, tähänkin saatiin sitten se lopullinen vahvistus. Kyllä. Hienoa. Sinuthan, Rauno, tunnetaan moottoriurheilun semmoisena yleislahjakkuutena.
Ja kilpakumppanitkin sanoi 50-luvun lopulla sinusta, että toiset tekevät mitä osaavat, mutta Aaltosen Rauno tekee mitä haluaa. Oliko se näin? No tähän on vaikea sanoa mitään ilman, että vaikuttaa oma hyväiseltä. Ja tällä sohvalla saa olla oma hyväinenkin. No mä sanoisin näin, kyllä kaikki tekivät parhaansa, mutta joka ihmisellä on oma tapansa, kuinka hän tarttuu tehtävään, joka on suoritettava. Näin on. Täysillä. Jokaisen työtehtävä, oli se pieni tai iso. Joo, mä olin hyvin tyytyväinen tehtäviin, joita minä sain tehdä. Mutta sähän olit joka paikassa, olit ilmailussa mukana. Joo. Purjelentoa harrastit. Lentokoneen mä oon myynyt, sitä ei enää ole. Ja sitten mä olen ollut avomeripurjehduksessa hyvin tiiviisti mukana. Ja sitten... Et sä lentänyt Keniassa paljon purjekoneella? Sitten mä olen lentänyt purjekoneella Keniassa. Niin, aina kun harjoitusauto hajosi, niin mä muistan, joo. Mä menin lainasin tuttavilta purjekonetta ja tästä mulla on semmoinen muisti. Mä olin Mount Kenyan hieno paikka. Lähellä. Paikan nimi on Nakuru. Nakuru, joo. Ja mun kartalukijani Lofty Drews asuu siellä, niin mä olin siellä hänen luonaan ja sitten tuli 2 päivän tauko, niin mä sain lainaksi paikallisen purjekoneen ja sitä ei ollut voi käyttää, koska niiden hinausautoille ei ollut lähtenyt käymään. No, mun ensimmäinen tehtävänä oli korjata se hinausauto. Ja sitten kun se saatiin käymään ja ne siellä se hinattiin autolla. Eli sun täytyy hyvin nopeasti päästä ylös, Kyllä. koska se on lyhyt matka, etkä se pääse kovasti korkealle siinä auton perässä. Ja ensimmäisellä vedolla niin mä löysin sattumalta semmoisen hyvän noston ja jos mä muistan oikein, niin mä pääsin sitten spiraalilla niin 16 000 jalkaa, joka on aika korkea. Se on. Mä en ollut varautunut tähän, että mä pääsisin näin ylös. Mulla ei ollut happilaitteita. Ja sitten kun mä lensin siellä, se oli hirveän hauskaa siellä lennellä, niin sitten alkoi tulla happeen puutteen takia hallusinaatioita. Oho. Mä pelkäsin, että nyt siipi lähtee ja nyt siivekkeet on irti. Ja, siis ihan todella tämmöisiä hallusinaatioita. Ja silloin pitäisi tulla alas, mutta se ei ollut mahdollista, sillä siellä Nakurun kohdalla niin auringon laskiessa vähän alaspäin, niin kello 4 iltapäivällä niin alkaa tulla semmoisia pyörrevirtauksia, niin ne kutsuu paikallisesti nimellä Dust Devil. Aha. Ja sä et voi laskeutua silloin, koska sä et tiedä, mistä se nousee yhtäkkiä se pyörre. Ja jos purjekoneella osuu siihen pyörteeseen, niin se menee ympäri saman tien. Eli mun oli pakko pysyä siellä ylhäällä purjekoneella ilman moottoria, kunnes nämä Dust Devils olivat rauhoittuneet. Joo. Eli tämä oli tämmöinen kokemus sieltä purjekoneella. Siis se osoittaa vaan tyhmyyttä, jollei noudata sääntöjä, kun sääntöjen mukaan ei saisi lentää niin ylhäällä ilman happea. No näinpä. No tämä on purjelennosta, mutta sitten mulla oli hyvin suuri mielenkiinto tähän avomeripurjehdukseen. Tämä on mulle ihan uutta. Ja sen takia niin mä 2-3 vuotta niin mä jätin kaikki rallit kesällä ajamatta. Vaikka mulla oli pisteitä ihan siis saavuttaa kaikenlaisia mestaruuksia. Mutta minusta niin tärkeintä on se, että nautit siitä, mitä teet. Totta kai. Tämä oli mulle kanssa yllätys, mutta yllätys oli mulle tämäkin tieto, että isäsi August Aaltonen oli itse myöskin kilpaurheilija, erikoistui ratamoottoripyöräilyyn, mutta rakennutti vuonna 1949 Turkuun Suomen ensimmäisen Speedway-radan ja toi lajin harrastuksen Suomeen. Kyllä joo. Mulla on semmoinen kuva kotona Helsingin Sanomista etusivulta, jossa on kuva 2 moottoripyörää. Teksti alla on August Aaltonen ja Otto Brandt. Se on tässä Kyllä. niissä Ellentarhan ajoista
niin sanottu kuolemankurva, se jyrkkä. Joo. Semmoinen kuva on, ja mun isäni oli hyvin innostunut moottoripyöräilystä. Joo. Mutta ajoitan sinäkin moottoripyörää. Joo, mä ajoin hyvin paljon. Mä olin 50-luvulla niin Suomen mestari, joukkuemestari Speedwayssa ja Suomen mestari 1000 metrin rata-ajossa, siis raviradalla. Ja sitten mulla on näistä endurokilpailuista Suomessa niin hyvin paljon ykköspalkintoja. Itse asiassa, ja sitten mä olin, tämä on hyvin tärkeä niin kuin tämmöinen historiallinen tieto, mä olen ensimmäinen suomalainen, joka on voittanut moottoripyörällä asfaltilla Grand Prix-kilpailun. Oho. Kyllä. Se oli Ruotsissa. Ducatilla, ja semmoinen, se oli täyskatettu, joka sitten kiellettiin myöhemmin. Kun se on täyskatettu, jos on sivutuulta ja tulee pieni nyppylä ja se kevenee, niin tuuli vie sen mennessään. Et sun piti tietää, mistä tuuli Niin. ja kallistaa tuuleen päin. Ja monta kertaa niin sen huippu oli joku, mitä se mahtoi olla, vähän yli 200. Niin, Siihen aikaan. siihen aikaan niin, Hurja nopeus. niin pyörä lensi ojan yli niityn puolelle ja tuuli toi sen takaisin tielle. Ja sä kyydissä. Sun piti tarkkaan harkita nämä liikkeet. Ja mä muistan sen, että tämä voitto oli Ruotsin Hedemorassa. Kyllä, vuonna 1957. Niin, ja pohjoismainen 500-luokka, jossa ajettiin Nortonilla, niillä ei ollut katteita, niin minun 125-kuutioinen pyöräni oli huomattavasti nopeampi kierrosajoissa kuin ne 500-set suuret. Uskomaton. Se kulki kovaa. Se oli moottori, jossa ei ollut venttiilijousia. Ja Ducati. Sen tyyppi on nimeltään Desmodromic. Aha. Eli siinä on 2 nokka-akselin sijasta, niin siinä on 3 nokka-akselia. Ja nokka-akseli pakottaa sitten venttiilin kiinni ja myöskin auki. Eli se kiersi huomattavasti korkeammalle kuin nämä tavanomaiset moottoripyörät. Se on tarina tuokin. Hieno tarina. Se oli Ducati-tehtaan omistama pyörä ja heiltä lainaksi saatu. Ja silloin Ducati oli tässä pikkuluokassa niin maailman ykkönen. Joo. Ja kuinka tähän tultiin, niin oli se, jossa mainitsit aikaisemmin tuon isäni toiminnasta. Turkuun saatiin Suomen ensimmäinen Speedway-rata. Tausta on se, että mun isäni löysi Ruotsista sellaisen ammatti-speedway-kilpailijan, joka kilpaili silloin Englannissa, Englannin liigassa. Ja isäni palkkasi tämän herran meidän yritykseemme. Ja itse asiassa, niin kuin sanottiin, niin hänestä tuli leikkikaluosaston-johtaja. Hän oli aivan ainutlaatuinen herra. Hänen nimensä oli Ragnar Friberg. Mm-hmm. Ja hän oli semmoinen monitaitoinen. Ja hän myöskin ymmärsi veneistä kaiken. Ja hänen ansiostaan niin isäni rakennutti sitten semmoisen 6 veneen sarjan, kilpaveneen sarjan. Ne on perämoottorilla. Niiden korkeus on tämän verran ja niissä joko ollaan polvillaan tai vatsallaan. Ja niihin, tämä oli ainutlaatuista, kaikki ajoi saksalaisilla König 2-tahtimoottoreilla. Joo. Ja tämä Friberg, joka oli moottoripyörästä oikeastaan tullut, niin hän sanoi, että otetaan tämmöinen Jap Speedway-pyörän kone. Pannaan se nurin ja siitä akseli alas ja siihen potkurit. Okei. Just näin. Tämä oli vähän painavampi kuin Königit ja sen huippu oli vähän pienempi, mutta sillä oli aivan erikoislaatuinen kiihtyvyys. 4-tahtimoottori versus 2-tahtimoottori. Mm-hmm. Niin tämä 4-tahtimoottori, niin se kiihtyi paremmin. Ja tämän ansiosta niin mulla oli mahdollisuus leikata kaarteet paljon ahtaammin ja jyrkemmin. Oliko vääntöä enemmän? Ja... Siinä oli, siis en osaa sanoa, oliko se kaksinkertainen niin, vääntö just, vai joo, enemmän. Kyllä. Vääntöä riitti. Joo. Ja tuloksena niin mä olin 7 kertaa 50-luvun Suomen mestari Oho. tässä lajissa.
ja yhden kerran Pohjoismaiden mestari. Kyllä. Siinä on merittiä. Mutta eihän sulla ollut ikääkään kuin 15-16 vuotta. 12. Sitten mä olin silloin joku 15. Ruotsissa oli nämä Pohjoismaiden mestaruuskilpailut ja sitten harjoitusten jälkeen niin mä kävelin siellä varikolla katsomassa, minkälaisia laitteita ruotsalaiset ajavat. Ja kuuntelin siinä niiden keskusteluja, ei ne vaan tunteneet kukaan. Ja ne siellä sanoi joku, että sitten on suomalaisia, että niillä on kovat veneet ja sitten on niillä on tämä poika, mutta se on vaan Hanne Baraet Barn. Ja ei hänestä ole mitään väliä. Ja ruotsalaiset yllätty sitten täydellisesti, kun mä hakkasin heidät kaikki. On se kova nuoruus, kun pystyy voittamaan tuossa iässä miltei kaiken, mitä Suomessa voitettavana. Tässä ei ollut mitään stressiä. Se oli tehtävä ajaa mahdollisimman lujaa. Ja katos, veneilyssä on oleellista se, että valitset oikean linjan. Juuri. Koska näillä veneillä niin sä et voi mennä määrätyn aallon yli sivuttaen, se kaatuu. Siis se on niin kuin mäkärä tai mikä tämmöinen? Niin se oli niin kuin tämmöinen Formula 1-tason mäkärä. Niin just joo, kyllä. Joo, niiden huippu oli niin tuommoinen, en osaa sanoa tarkkaan, 120 kilometriä tunnissa oli huippu. Joo, mutta siihen aikaan hieno nopeus. Se oli ihan hyvä nopeus. Kyllä. Eli mä muistan aina sen, kun ne sanoo, Hanne Baraet Barn. Kyllä te vielä näette, kuka on tämä lapsi. Täältä tullaan. Ja mä kerron tästä tämmöisen jutunkin, että siinä on lentävä lähtö tässä lajissa. Ja tämä kilpailu oli pikkukaupungissa nimeltä Grisslehamn, Tukholmasta pohjoiseen. Ja lähtölinja oli suhteellisen kapea. Ja yli 30 venettä starttasi ja tilaa oli 20. Ja sitten ne useammat teki niin, että kun ne tulee, siellä on iso kello, joka näyttää, koska tulee nollalle ja nollalla saa lähteä, mutta ei ennen. Niin useimmat näistä kilpailijoista, riippumatta maasta, mistä ne tuli, niin ne tuli aika lujaa siihen ja sitten ne huomasivat, että ne on ajoissa liian aikaisin ja ne otti kaasun pois. Ja mä tein semmoisen jutun, että mä harjoituksissa piirsin veneen kanteen rantaviivan ja kaikki oleelliset, mitä näki, venevajaat, saunat, talot, piirsin siihen. Ja sitten otin kellolla aikaa, että kauanko kestää lähes huippunopeudella ajaa siitä ohi. Ahaa. Ja tällä tavoin mä pystyin niin kuin ajoittamaan sen, että mä tulin lähtöviivalla juuri oikeassa. Oikea aika. Mutta mitä sitten tehdään, kun se on täynnä? Niin. No mä ratkaisin sen niin, että kun nämä veneet, niiden reunat on tuommoinen 10 senttiä ja sitten siitä nousee vene näin, niin mä latasin siihen väliin, koska siinä välissä oli tilaa potkurille. Eli mä ajoin 2 veneen yli, se vähän kolisi. Vähän en helpottanut kaasua, vedin sitä läpi ja olin ensimmäinen startissa. Ja tämä yllätti ruotsalaiset täysin, kun ei he ollut ajatelleet näin pitkälle, että kannattaa ottaa väliaikoja. Muuten sä et pysty arvioimaan etäisyyttä ja montako sekuntia menee siihen. No mutta siinäkin olit niinku kanssakilpailijoita ovelampi jo. Tässä näet, mikä on Aaltonen. Kyllä. No, professori. Niinpä. Mun piti ratkaista, miten tämä voidaan suorittaa. Joo. Etukäteen. Ja se oli Pohjoismaiden mestaruus. 2 viikkoa myöhemmin se, joka oli 2, niin se voitti jossakin maailmanmestaruuden. Mutta mä olin koulussa, niin mä en päässyt maailmanmestaruuteen. Ja sä olit silloin 12? Ei, mä olin siinä vaiheessa, mä olin 15. Okei, joo. Rehtori ei antanut nyt sitten kansakoulusta lupaa. Edes pyytänytkään lupaa, katsos. Noniin. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että nämä opinnot täytyy hoitaa ensiksi ja sitten kun aikaa sovitetaan siihen, niin tehdään muut asiat. No näin. Fiksuutta. Mutta mistä se innostus, Rauno, sitten tuohon ralliin lähti? No, mä oon saanut ensimmäisen kosketuksen autonajoon 6-vuotiaana. No. Se oli vuonna 1944. Ai se on niin tuore juttu. Joo.
kun se auto oli ollut kätkettynä, ettei sitten veety armeijan pakkoottoon. Se oli tämmöinen suora 8 Buick. Vuosimalli 38. Jaha. Ja muistan sen, että mulla oli tyynyjä joka puolella selässä ja alla, että mä pystyin kyllä käyttämään polkimia ja ohjausta, mutta oli niin lyhyt, että piti katsoa ohjauspyörän läpi. Siitä alkoi tämä autoilu ja sitten sen jälkeen niin aina kun oli mahdollista, niin mä ajoin hiukan autolla ja ilman korttia. Mm-hmm. Ja muistan tilanteen, kun Kaarinassa, jossa meillä oli korjaamo ja autot, niin satoi tavattomasti. Ja mä ajoin sitten semmoista pikkusta paikallishiekkatietä ja näin, että sinne kävelee mies, jolla oli tämmöinen leveäreunainen hattu, tämmöinen palttoo päällä ja salkku, paikallinen poliisi. Mm-hmm. Mä ajattelin, että mitä nyt tehdään, että mulla ei ole korttia, ajan laittomasti siinä ja tämä poliisi tuonsi ilman muuta tämän auton ja näki, kun mä jo ohi kuka oli, niin mä pysäytin hänen kohdalla ja sanoin, että sataa kovasti, että olkaa hyvä. Ei hän vastannut mitään, kun hän tuli sisään autoon ja katsoi suoraan eteenpäin, ei minuun. Ja sitten kun tultiin lähelle hänen asuntoaan, niin hän sanoi, että voitko pysäyttää tässä, se on parempi. Että hän ei halunnut ajaa perille asti. Kaikki näkee, että hän on mun kyydissäni. No niin. Eikä hän polttanut mua. Ja mä olin hyvin tarkka, että en mä aiheuttanut minkälaista häiriötä siellä tiellä. Eli hieno tarina. Mä olen ajanut ympäri vuoden niin kaikissa olosuhteissa autolla niin toistakymmentä vuotta ennen kuin sain kortin. Niinpä. Tavallaan tämä moottoriurheiluura, se vähän olit kaavaillut sitä pelkäksi semmoisen harrastukseksi, mutta sitten sinua pyydettiin Mercedes-Benzin tehdaskuljettajaksi ja sitten tuli voitot Jyväskylän Suurajossakin vuonna 1961. Se on uskomaton juttu. Niin. Se tuli isän omistamalla Mersulla. Ai se tuli näin, joo. Se oli oma auto. Ja mitenkä tämä tapahtui, tämä Mersun tehtaavan joukkueeseen pääsy. Kyseessä oli vuonna 1961 Ruotsin Keskiyön auringon ralli, johon minä osallistun isäni Mersulla, tyyppi 220 SEB. Ja samanlaisella korimallilla ajoi Mersun tehtaan joukkue, siellä oli kai 4 miestä. Ja sitten ennen kilpailua on katsastus ja nähdään kaikki siinä ja mä katsoin, että kylläpä on hienot miehet. Niillä oli viimeisen mallin mukaiset haalarit ja eihän herrasmiehet ilman hanskoja käy, niin sienahkahanskat käsissä ja silkkiliina kaulassa. Niin, ja mä luulen, että niillä oli jopa make-up ja föönätty tukka. Mä ajattelin, että kyllä on kovia kavereita, että tästä tuleekin kova kilpailu. Ja sitten kilpailu alkoi, niin 10 kilometrin pätkällä niin nämä saksalaiset jäi mulle minuutin. Jaha. Ja tämä oli siis minun onneni, koska 60 rallit Euroopassa siirtyi asfaltilta hiekalle. Ei kokonaan, mutta suuressa määrin. Ja tämän takia Pohjoismaita lukunottamatta ei meistä etelämpänä asuvat rallikuljettajat, eivät ne osanneet ajaa hiekkaa. Juuri näin, joo. Ja sen takia Erik Karlsson oli ensimmäinen, joka oli aivan ylivoimainen Keski-Euroopassa pienellä Saabilla. Kaksitahtinen vielä. Kaksitahtinen. Kaksitahtisessa on määrättyjä etuja. Keveys vai mikä? Ei ole kierroslukurajoitteita, sillä voi kierrättää kuinka haluaa, kunhan se kiertää. Ja tämän ansiosta niin mä olin paljon parempi kuin nämä saksalaiset. Joo. No sitten kävi niin, että multa meni rengas ja sen tuloksena niin mä joudun sitten keskeyttämään. Ja viikko kilpailun jälkeen soi puhelin ja siellä oli semmoinen möreä miesääni, Karl Kling, Daimler-Benz. Mä en sanonut guten Tag, Herr Kling. Sitten se jatkoi suoraan, möchten Sie für uns fahren?
ajaisitteko meidän joukkueessamme? Ja mä vastasin, että kyllä. Sitten hän sanoi, no hyvä, huomenna aamuna olette sitten kello 8 Stuttgartissa minun toimistossani. Ja nyt me oltiin iltapäivällä edellisenä päivänä. Ja silloin 60-luvulla oli vaikeaa lentää Suomesta Stuttgarttiin, kun ei ollut suoria lentoja edes. No mä ehdin sinne kello 8 ja sitten tehtiin sopimus sen vuoden loppuun. Ja minut sijoitettiin ajamaan tämmöisen herran kuin Eugen Böhringerin kanssa, joka oli Saksan nopein rallikuljettaja. Joo, muistan nimen muuten. Joo. Ja äärettömän miellyttävä ihminen. Ja systeemi oli se, että hänet oli ilmoitettu ykköskuljettajaksi ja minut kakkoskuljettajaksi. Ja mä olin huomattavasti nopeampi hiekalla kuin hän, mutta hän oli nopeampi asfaltilla kuin minä. Ja aina kun oli pikataipaleita, silloin oli tyypillistä, että sulla oli 15 kilometriä asfalttia ja ehkä 15 tai 10 kilometriä hiekkaa. Oli pitkiä pikataipaleita, kun silloin käytettiin. Niin silloin kun vaihdettiin pintaa hiekalta asfaltilla tai päinvastoin, niin me vaihdettiin kuskia pysähtymättä. Pikataipaleella, koska Mersussa oli niin paljon tilaa, että kuljettaja hyppäsi penkin selkänojan niin se oli taakse ja toinen tuli sivulta ohjauspyörän taakse ja jatko. Ja maailmassa ei ollut yhtä ainoa miestä, joka hallitsi molemmat yhtä hyvin. No niin, joo, siihen aikaan varsinkin. Meidän tämä suunnitelma, että me jaettiin meidän taitomme, oli ratkaiseva. Me voitettiin kaikki Euroopan mestaruuskilpailut, jossa ajettiin yhdessä, paitsi RAC:tä, joka oli viimeinen, kun tasauspyörästö petti. Joo niin. Mutta siis Eugenin kanssa tehän voititte Puolan ralli, jos on siinä mielessä erikoinen, koska se on ensimmäinen suomalaisen voittama kansainvälinen ralli. 61. Niin se on kai. Joo. Ai se menee niin. Joo, kyllä. Mutta sä et, Rauno, kuitenkaan halunnut jäädä tämän saksalaisen kakkoskuljettajaksi, vaan sen jälkeen alkoi sitten Aaltosen ja Minin menestyksekäs No se oli kans juuri tässä mainitsemassasi Puolan rallissa. No niin. Oli englantilainen kilpailija nimeltä Derek Astle kirjoitetaan, Austin Healey 3000. Ja hänen kartalukijansa, kun tultiin ensimmäisen pitkän tämmöisen mikä se nyt on, Verbindungsetapa, matkaosuuden päähän, niin minä katselin sääntökirjaa, että kuinka lasketaan tuloaika matkaosuudella. Pikataivallahan on selvä, nopein aika on nopein. Mutta matkaosuudella piti laskea sen mukaan, että kuinka sekunnit oli, kun lähdettiin edelliseltä ja niin edelleen. Ja sitten minun viereen tuli semmoinen englantilainen herra, jolla oli hirveän paksut lasit ja sanoi, että saako hän häiritämässä. Totta kai hän sanoi, että hän näkee, että mä luen sääntökirjaa ja hän ei ymmärrä saksaa, mutta hänellä on englantilainen. Me verrattiin sitten sääntökirjaa, englantilainen ja saksalainen, kuinka tehdään tämä sisääntsekkaus. Ja sitten kun me oli keskusteltu loppuun, niin hän sanoi, by the way, my name is Stuart Turner. Minä olen 2 kuukauden päästä BMC:n tallipäällikkö. Jos sä koskaan tarvitset autoa, soita. Ja mä sanoin, että kiitoksia, hyvin ystävällistä. No sitten tultiin joulukuuhun, niin mä arvioin tilanteen semmoiseksi, että mä soitan. Ja mä soitin ja ajoin sitten 62 ensimmäisen rallin Minillä. Siitä se lähti yhteistyö käyntiin. Joo, ja tämä Stuart Turner, hän ei tiennyt, onko pultin kierteet vasemmalle vai oikealle. Hänellä ei ollut mitään teknistä ajattelutapaa, mutta sillä ei ollut mitään merkitystä, koska hän oli entinen lehdistön huippukirjoittaja. Hän oli hyvin johdonmukainen, loistava muisti. Hän oli loogisesti joka asiassa järkevä. Hän oli ehkä paras tallipäällikkö, mitä maailmassa on koskaan ollut. Katos, joo. Ja sitten hän oli kyllä hyvin jyrkkä. Että jos teki jonkun virheen, niin kyllä hän sanoi heti, että oliko tämä nyt tarkoitus. Se oli myös mun tallipäällikkö Fordilla. Joo, hän oli, eikö se ollut hyvä? Joo, tiukka. Okay. Hyvin tiukka. Mutta erittäin tiukka. Se oli Fordilla jopa. Joo, silloin
73. Joo. Ai joo. Hän siirtyi muistaakseni 70 Fordille. Joo. Mutta sä, Rauno Minillä voitit siis ihan hirveän määrän näitä kansainvälisiä kisoja. Koko 60-luvulla niin mulla on enemmän yleisvoittoja suurissa ralleissa kuin kenelläkään muulla, se on ihan riippumatta autosta. Tosin tässä on mukana nämä voitot Mersulla ja sitten tässä on Austin Healey 3000. Se oli hieno auto. Voittoja, joka oli mun lempiautoni. Kyllä. Se Austin Healey. Joo. Ja muunkin mielestä se on hieno laite. Se oli, ja minä pidin sitä, se oli aivan loistava. Mutta Minillähän muistetaan tietysti ne sun RAC-rallivoitot ja EM-titteli 65. 65, niin ystäväni Timo Mäkinen ajoi halusi ajaa Hiilillä, kun hän tykkää, että voimaa. Hän oli oikeassa. Ja sitten me oltiin muutama sekunti toisistamme. Hän johti, mä olin toisena, me oltiin Walesissa. Ja hän starttasi, hänellä oli alempi numero, hän starttasi mun edelläni ja mä perässä. Ja minuutin päästä. Ja sitten kun tultiin ensimmäiseen jyrkkään kaarteeseen, niin mä näin sieltä suuret jäljet siellä maastossa. Mä totesin, että aha, Mäkinen. Timo on tehnyt pienen visitin. Ja sitten tämän takia niin hän menetti ulostulonopeuden kaarteesta. Ja se oli tuommoinen kaari 120 kilometri tunnissa. Ja sitten hän putosi siinä jonnekin 50 tai alle sen ulosajon takia, jonka tuloksena niin hetken päästä niin jyrkkä ylämäki hiukan jäässä. Mutta mulla oli se 120 ja vähän enemmän taulussa, niin mä saavutin edellä olevan auton, mä näin ne punaiset valot, se oli Timo. Hän ei saanut riittävästi pitoa, että hän olisi päässyt siihen ylämäkeen. Joo. Sitten kun mä tulin lähemmäksi, niin hän teki tyypillisen tempun, että hän heitti auton poikittain ja veti käsijarrun kiinni, että hän sulki tien. Suomi-poika. No, ei hän ollut ainoa, kun käytti tätä periaatetta. Meillä on Suomessa muita kuljettajia, kun tätä käyttänyt myöskin. En minä ole käyttänyt. En minä. Voitte arvata, ei myöskään Markku. Mutta ideana oli se, että pikataval hylätään. Ai just joo. Kun ne muut kilpailijat ei päässeet läpi. Niin. No, mä näin tilanteen ja mulla oli vauhtia ja siinä oli sellainen kaunis ruohopenkka. Aika jyrkkä ja korkea, niin mä pidin kaasun auki ja ajoin ulos sinne penkalle. Timon ohi, takaisin tielle ja sitten jäitin kiinni. 20 metriä Timon edessä. Sitten mä sanoin kartanlukijalle, se oli Tony Ambrose, että Tony, can you push? Ja Tony astui autosta ulos ja se oli niin liukas, että hän kaatui selälleen siihen auton viereen. No hän meni sitten, nousi ylös. Hän oli herrasmies ja hän ei kiroillut, vaan hän meni auton taakse ja yritti työntää, mutta ei sitten oikein tullut mitään, kun ei jalat pitäneet jäällä. Ja mä keksin tämmöisen tempun, että mä laitoin ykkösvaihteen päälle. Se oli oikealta ajettava auto. Avasin oven, laitoin vasemman jalan sitten ykkönen päälle, kytkin ylös, vasen jalka kaasulle. Ja sitten mä potkin oikealla jalalla siten, että mulla oli olkapää tässä aatolpassa. Ja kato, kun siellä oli ruohoa, niin kenkä piti. Joo. Niin me päästiin liikkeelle siitä vähitellen ja sitten kun se liikkui vähän, niin mun oli pakko jatkaa. Ja sitten Toni joutui kävelemään semmoinen 300 metriä sitä jyrkkää jäistä rinnettä. Mä odotin mäen päällä sitten, kun kartanlukijan pitää olla mukana maalissa. Ja hän ei ollut ollenkaan iloinen, että hän joutui juoksemaan siitä jäällä. Ja tämä ratkaisi voiton. Me voitettiin RAC-Minillä ja Timo oli kakkonen. Hienoja tarinoita. Hän olisi voittanut, jos hän ei olisi heittänyt poikittain, kun ajanut vaan hiljaa eteenpäin, niin en mä olisi päässyt ohi sillä kapealla tiellä. Aivan, joo. On nämä tarinat melkoisia. EM-tittelikin tuli sulle vuonna 1965 ja sitten Monte Carlo ykkössä ja 1967, mutta sä aina menestyit Monte Carlossa. Mikä siinä oli se menestyksen resepti? No ehkä silloin oli harjoittelu rajoittamatonta. Niin. Ja meillä oli
sitten aluksi oli tämä Tony Ambrose, joka oli aivan ainutlaatuisen hyvä kartanlukija. Mutta hän joutui lopettamaan sen takia, kun hänellä oli tämmöinen tapettiliike. Ja se ei oikein menestynyt, niin hänen piti mennä hoitamaan bisnistä. Ja sitten mä sanoin hänelle, että voisit sä katsoa, kuka olisi Englannin niin kuin seuraavaksi paras kartanlukija. Ja hän päätyi Henry Liddoniin. Joo. Ja Henryn tausta oli se, että hän oli ollut Paddy Hopkirkin kartanlukijana monta vuotta ja monen muun nopean kuljettajan kanssa. Mutta Paddy potkasi hänet pois sen takia, että Paddy sanoi, että Henry is not socially acceptable. Eli tarkoittaa sitä, että Henry ei ollut tyyppi, joka puhuisi tämmöistä small talkia, vaan siis kaikenlaista roskaa, vaan että pidetään keskustelua. Henry oli hiljaa ja teki tehtävänsä. Näin. Ja Paddy halusi semmoisen kartanlukijan, joka puhuu kaikkien kanssa ja kehuu, kuinka nopea Paddy on. Ja Paddy löysi semmoisen herran nimeltä Ron Krellin sitten. Mutta tämä Henry Liddon oli ainutlaatuisen hyvä. Joo, mä olin Henryn kanssa, mä ajattelin Hoodilla. Herrasmies. Kyllä. Pidetty kaveri aina, joka paikassa. Kyllä, hän ei riidellyt kenenkään kanssa ja hän hoiti asiat tarkkaan. Teki yhteistyötä monen suomalaisen. Kyllä. Hän oli aivan loistava. Oli. Ja eli sitten nyt tullaan tähän, minkä takia meillä oli nämä Monte Carlon tulokset, oli se, että kun se oli rajoittamaton, niin me varattiin riittävästi aikaa. Esimerkiksi tämä Turini, Col de Turini, on semmoinen osuus, jossa sää vaihtelee nopeasti. Välillä on paljon lunta ja välillä on kuiva ja sitten taas jäätä. Vaikka 50 kilometrin päässä olisi täysin vastakaiset. Nimittäin siellä Etelä-Ranskassa Monte Carlon yläpuolella on 3 vuoristoketjua. Ja riippuen tuulen nopeudesta ja lämpötilasta, niin voi olla niin, että 2 on kuivaa ja yhdessä on 0,5 metriä lunta. Ja tämän mä sain selville paikalliselta harrastelentäjältä. Okei. Ei kukaan tiennyt tätä, minäkään. Hän sanoi, että hän näkee se ilmasta, että missä on lumia. Niin. Eli mä tämän mukaan tein suunnitelman, mitkä renkaat, missä vaihdetaan ja niin edelleen. Ja sitten tämän lisäksi niin mä menin aina joulukuun alussa ja tein nuotit. Joo. Ja sitten kaikki muut teki, tai melkein kaikki muut luullakseni, teki tammikuussa, kun kilpailu oli tammikuun lopulla. Ja idea oli se, että jos sä teet nuotit silloin, kun maassa on lunta ja tie on aurattu, niin sinä et tiedä, missä on suuret kivet pallin sisällä. Eli nyt mä teen nuotit kuivalla, mä näin, missä on kivet. Ja tämän tuloksena, niin jos oli vähän alamäkeä, että mini jakso kulkea, niin me saavutettiin 180 kilometriä tunnissa siinä kapealla tiellä ajamalla suoraan. Just joo. Puoli autoa lumen päällä ja puoli autoa tiellä. Aivan suoraan kaasu auki, koska mä tiesin, missä kivet oli. Ei ihmekään, että Raunoa sanotaan ralliprofessoriksi. Kyllä, tässä se on juuri näin. Joo. Niin tämä oli semmoinen taustatietoa. Semmoinen homma, joka oli tärkeä, Joo. että kuinka jaetaan harjoittelu. Kyllä. Vuonna 1962 tapahtui aika raju onnettomuus Monte Carlossa. Auto syttyi palamaan ja hyvä, että miehet pääsivät autosta ulos. Eikö se ollut aika tiukka tilanne? No se oli viimeisen pikatääpaleen muutama kilometri, ehkä 2 kilometriä maalista. Se meni niin. Ja minillä vai? Minillä, joo. Se oli ensimmäinen miniä jo. Maalin paikka oli kylä nimeltä Luceram. Suoraan pohjoiseen Nitsasta. Ja siinä niin minä tein ajovirheen sen takia, että tämä oli ensimmäinen kilpailu, kun mä ajon autoa, missä on ohjaus oikealla puolella. Ja se otti hiukan kiinni vuoren seinämään, sai siitä kimmokkeen. Siinä oli tommoinen kiviaita ja sitten se pomppisi siinä niiden välissä, pyöri ympäri, kaatui
jäi katolleen. Ja silloin oli semmoiset bensatankit, että bensiini, jos sä ajot kolarin, niin se valuu sinne autoon sisään. Joo. Eli 40 litraa bensaa katolla, kun auto on väärinpäin. Ja sitten se syttyi tuleen. Ja mä olin tajuton. Mä muistan sen, että mä näin pastellivärejä niin kuin horisontissa. Ja sitten kuulin semmoista klassista, hienoa musiikkia. Kunnes mun kartanlukija, jonka nimi oli Jeff Mabbs, niin Jeff Mabbs ei päässyt ulos, kun hänen ovensa oli kiviaitaa vasten. Mutta hän pääsi ajatella, jalat on näin, niin hän pääsi ryömimään mun jalkojeni alta ulos. Joo. Ja sai jotenkin oven auki, en tiedä miten. Ehkä se oli auki. Mä herään siihen, että Jeff huutaa, että get out, it's in fire. No niin, sitten mä heräsin siihen. Ja sitten mä en oikein päässyt ulos autosta, kun vyöt olivat jo sulaneet kiinni. Oi vielä. Vyötä ei saanut auki. Eli mun piti tulla niin kuin käärme. Auto on katollaan, niin vetää tästä itseni niin kuin jalat edellä ulos näin. Mä pääsin ulos autosta, mutta kypärä tarttui näihin turvavöihin, jotka oli kiinni. Ja kypärällä oli nahkaremmi alla. Eli mä roikun siinä kypärässä ja kasvot tulessa. Oho. Liekeissä. Mä painon A- ja B-tolpasta niin lujaa, että tämmöinen kypärän remmi, se katkesi ja mä pääsin ulos. Oi. Ja mulla ei ollut niinku mitään semmoisia pelkokohtauksia siinä. Mä totesin, että aha, tässä ollaan. Muistan sen, että silloin ei käytetty tämmöisiä tulenkestäviä haalareita, niin housut oli siinä tulessa niin lyhentyneet näin paljon. Se oli hassun näköistä. Ja sitten mut vietiin sinne Monte Carloon, Princess Gracein sairaalaan. Mä olin siellä viikon ja ne laittoivat sitten jotain merkillistä voidetta kasvoihin. Ja sitten kun oli katos ne käsineet ja haalarit oli nousseet ylös, niin tämä kohta on ainoa, missä näkyy pikkuinen arpi. Ai jaha. Joo. Ihan vähän. Joo. Sitä ne ei ajatelleetkaan siellä, että tämmöisellä olisi mitään merkitystä, eikä olekaan. Ja tämä uusi iho, joka tuli Princess Gracein sairaalasta, niin on parempi kuin alkuperäinen, jossa oli Finnin jälkiä. On hurja tarina. Tämä oli tämmöinen. Tämäkin saatiin nyt käännettyä jollakin tavalla jo huumorin puolelle sitten, tämäkin hurja tarina. No sitten kun mä pääsin pois sieltä sairaalasta ja lensin sitten Nizzasta Pariisiin, konevaihtoja Suomeen, niin Pariisin kentällä niin passitarkastuksessa mun edessäni oli nainen, jolla oli hyvin kaunis pitkä musta tukka. Vähän lyhyempi kuin minäkin olen lyhyt. Ja kun seison hänen takanaan, niin mä kurkistin, että minkäs maalainen passi hänellä on. Ja hänellä oli passi, missä luki Kenia. Mä sanoin hänelle, että anteeksi nyt, että näin, että olette Keniasta, että minä olen ralliautoilija ja se Kenian safariralli on minun unelmani. Ja hän sanoi, että tämähän on hieno juttu, että hän on safarirallin toimistopäällikkö. Jos haluat ajaa siellä, niin hän voi yrittää hankkia auton. Tehdäänkö näin? Mä sanoin, joo. 2 viikon päästä tuli kirje, joo. Hänellä on paikallisen Mersun maahantuojan lahjoituksena tai sponsorointina niin tämmöinen 220 SCB. Ja hän hoitaa kartanlukijan myöskin ja kaikki on kunnossa, mutta sun täytyy hoitaa lento. Joo. Niin, kaikki oli muuten hoidettu. Se oli mun ensimmäinen
safari. Niin, että se oli Kenia ja Mersulla. Kenian safari. Joo. Okei. Koska 62. 62. Ja oikeastaan 70-luvullakin ja vielä 80-luvulla Rauno Aaltonen muistetaan kyllä näistä kestävyysajoista, varsinkin safariralleista ja menestyksistä sieltä. Oliko nyt peräti 5 palkintosijaa, josta viimeisin vuonna 84? Mulla on 6 kakkossijaa. 6 kakkosijaa. No, selvä, joo. Mutta se oli ensimmäinen safari, oli 62, se oli ensimmäinen suomalainen, joka kilpaili safarissa. Mutta myöskin, juu. mikä siinä safarissa kiehtoi? No tässä on taustana, sä voit Markku sanoa myöskin, sanoiko sen ensiksi, mikä sinua viehätti? Kenia maana, koko Afrikka. Niin koko Afrikka, joo. Joo, mä olen samaa mieltä. Ja erityisesti sen takia, kun ajatellaan mun taustaani, niin tämä mun rakkauteni enduro-moottoripyöräilyyn, jossa ajetaan metsässä tiettömissä olosuhteissa moottoripyöräilyä. Ja sinne täytyy huomioida, missä menee juuret, missä pääsee yli, mistä ei. Siis tämä maaston lukeminen, niin se oli ihan samanlaista kuin Afrikassa. Totta. Ja safari kuitenkin siihen aikaan, se oli melkoinen kokemus. Se oli paljon 5000 kilometriä. Melkoinen kokemus tuonne 80-luvun loppupuolelle asti, jolloin FIA päätti, että ranskalainen mies ei pysty ajamaan näin pitkää aikaa nukkumatta. Kun se oli, silloin kun sinä olit siellä aluksi, niin torstaina oli lähtö aamupäivällä 10. Maaliin tultiin maanantaina iltapäivällä 2. ja sääntöjen mukaan per 24 tuntia kuljettajien piti pitää 45 minuutin tauko. Uskomaton. Muuten auto liikkuu koko ajan. Joo. Ja Markullakin on aina ollut niitä hurjia kertomuksia. Melkein ne hurjimmat tulee aina niissä safariralleista. Kyllä. Niin ja sadeaika normaali. Se vaihteli. Välillä oli vettä niin paljon, että ei tietä näkynyt. Me tiedettiin, että se tie menee siinä. Joo. Ja kun vettä on ton verran, niin sä ajat hiljaa, koska muuten se vesi menee moottoria. Kyllä. Renkaat täyttyy, ettei pidä mitään. Niin sitten kun sä ajat ja kun oikea puoli laskee alaspäin, niin sä käännät varovasti vasemmalle. Se oli oja. Eli se auto nousee tielle ja sitten sä panet suoraan ja sitten kun vasen puoli laskee, niin se oli vasen oja. Mennään oikealle. Eli tätä saattoi olla niin 2-3 kilometriä yhteen menoa. Kyllä, joo. Ihan lyhyesti, mutta tässä kohtaa puhutaan renkaista. Niin. Katsokaapa, kun me ollaan tehty tämän Teknavin ja Nokian renkaiden kanssa paljon yhteistyötä ja me pyysimme teiltä katsojat kysymyksiä Nokian renkaista ja niitä tuli kyllä kiitettävästi. Ja mä istuin tässä aikaisemmin tässä studiossa Nokian renkaiden aluemyyntipäällikkö Timo Ansalahden kanssa alas ja tällaisia olivat vastaukset. Yhteistyössä Nokian renkaat. No niin Timo, tervepä tuloa. Kiitoksia kutsusta. Kiva olla täällä keskustelemassa renkaista. Juu, kyllä. Ja saatiin aika hyvä nippu kysymyksiäkin. Miltä ne näytti noin päällisin puoli? Niin kuin arvata saattaa, niin sieltä tulee monenmoista ja laidasta laitaan, niin se pitääkin. Pitää kysyä semmoisia kysymyksiä, mitkä askarruttaa. Niin koitetaan löytää niihin vastauksia. Se on ihan oikein. Ja otetaanko ensin päällimmäiset noi talviaiheiset kysymykset vaikka tähän, kun tuo talvi alkaa olla niin sanotusti menneen talven heiniä, niin pistetäänpä ne. Ja puhutaan teidän tästä uudesta innovaatiosta, nimittäin tehän lanseerasitte tuossa maaliskuun alussa maailman ensimmäisen siis talvirenkaan Nokian Tyräys Hakkapelitta 01, joka mukautuu siis sääolosuhteisiin. Eli nastat aktivoituu kylmässä lämpötilassa tarjoten aina tietysti sen välittömän pidon ja vetäytyy taas sitten leudoimmissa olosuhteissa taas mahdollistaen taas semmoisen sujuvan ja varman ajettavuuden. Ja se on ollut aika hyvä menestys ja tässä kohtaa. Paljon on julkisuudessa puhuttu. Pitää paikkaansa. Oikeastaan hyvin esitelty jo tuote. Siinä tuli tärkeimmät melkein, mutta on ilo ollut tosiaan huomata, että vaikka mennään niin kuin kesäpäin, niin uusi tuote uuden teknologian myötä tietenkin sen innoittamana varmasti niin on kyllä herättänyt erittäin paljon kiinnostusta ja kysymyksiä nyt jo niin kuin kesää vasten. Että innolla odotellaan sitten syksyä, että päästään
tuotetta viemään niin kuin kunnolla markkinaan sitten. Juuripa näin. No lähdetään kysymyksiä. Tässä puhutaan juuri tästä kyseisestä Hakkapelitta 01, niin miltä tuo adaptiivinen nasta tuntuu käytännössä ajossa? Huomaako tavallinen kuljettaja eron vai onko se enemmän tekninen juttu? No ihan ensin voisi ehkä sanoa, että aina kumminkin on se sitten talvi- tai kesätuotetta, kun lähdetään kehittämään, niin siellä on ensimmäisenä aina tulee se turvallisuus ja ehkä tuossa tuotteessa niin kuin mullistavin hienous on se, että edeltävään huipputuotteeseen Hakkapelitta 10 nähden, niin me ollaan saatu jääpitoa parannettua liki 10%. Märkäpitoa on saatu parannettua, mutta pito on tietenkin ehkä vähän semmoinen hankalakin asia normaali käytössä todentaa ja vertailla sitten sen kuljettajan, niin semmoinen ehkä huomattavin aistittava ero, minkä siinä nyt huomaa, niin on nimenomaan se nastamelu tai oikeastaan sen puute. Eli just tuo Adaptive Base-teknologia uusi niin on saanut sen aikaa, että me ollaan saatu pienennettyä pistovoimaa renkaasta 30% edeltäjään nähden, ja se tuo sitten oikeastaan 2 asiaa, mitä saadaan korjattua. Ne on semmoisia asioita, mitkä ei ehkä ole siinä nastarenkaassa niin toivottuja yleensä, eli ensimmäisenä tulee se ääni. Ollaan saatu selkeästi nastamelua pienennettyä, ja sitten toisekseen, mikä on toki ehkä vähän kanssa hankala huomata ja todentaa, niin sen pistovoiman pienentymisen myötä niin se tien kulmavaikutus on 30% pienempi. Mm-hmm. Ja sen huomaa ihan selkeästi, kun viileässä tämmöisessä keväisessä kelissäkin vielä, kun sillä lähtee liikkeelle nastarenkaalla, niin siellä on se tuttu nastan ääni, mutta ei tarvitse paljasta asfalttia vasten kauan ajaa, kun se vaimenee ihan selkeästi. Sen huomaa kyllä kuljettaja omiin korviinsa, että se mukavuus oleellisesti paranee. Ja ihan sitten jarrutukset, kiihdytykset, liikenneympyrään ajettaessa monesti tämmöisellä keväisellä asfaltilla kun menee, niin se semmoinen perinteinen rohina vähän niin kuin laakerin päällä menisi, niin se loistaa kyllä poissaolollaan. Huomaa edelleen, että on nastarengas, mutta ollaan niin kuin selkeästi päästy siinä mukavuudessa paremmalle tasolle. Se on tärkeä osa tätä nykyajamista. Sitten kysymys. Hakkapelitta 01 kuulostaa aika hienolta, mutta kestääkö tuo oikeasti useamman talven käytössä vai onko riski, että ominaisuudet heikkenevät ajan myötä? No se on hieno tuote. Ja tuohon voisi ensin ehkä todeta, että rengas on se taas sitten kesä- tai talvirengas, niin rengas menettää ominaisuuksiaan, kun se kuluu ja kun sille tulee ikää asteittain, sen ominaisuudet heikkenee. Mutta uuden tuotteen ja uuden teknologian osalta ei ole pelkoa. Rengasta on kehitetty 5 vuotta ja siinä kehityksen yhteydessä tietenkin halutaan varmistaa kaikkien osa-alueiden toimivuus siitä renkaasta, mihin oleellisesti kuuluu sitten se kestävyys niin kilometrisuoritteen kuin sitten ajankin osalta. Tässäkin huomaa, että tämä on aina semmoinen taloudellinen kysymys. Ihmiset miettii todella tarkasti, milloin kyllä uusia renkaita ja kauanko ne kestää. Ja se on aika paljon tätä päivää. Ihmiset miettii kyllä. Ja aina tietenkin kun tulee uutta, niin se on selvää, että se herättää. Niin se herätti minussakin kysymyksiä, kunnes pääsin sen toteamaan, että niin kuin ominaisuudet toimii. Ja voidaan sanoa näin siitä kestävyydestä lyhyesti ja ytimekkäästi, että kestävyys niin kuin kilometrisuoritteen kuin iänkin osalta niin kestää ihan siinä sen renkaan elinkaaren, kun Hakkapelitta 10 on kestänyt, että ei tule ongelmaa sen suhteen. Ja talviaiheella jatketaan. Ja nyt tässä tulee semmoinen monitahoinen kysymyspatteristo. Kiinnostaa talvirenkaiden toiminta ääriolosuhteissa. Harrastekäytössä jääradalla on huomattu, että kovassa ajossa rengas voi lämmetä niin paljon, että lumi sulaa ja rengas jopa höyryää. Miten tämä vaikuttaa uuden 01 nastarenkaan toimintaan? Voiko nasta menettää pitoaan juuri silloin, kun sitä eniten tarvitaan? Onko tämä vain äärikäytön ilmiö vai jotain, mikä huomioidaan myös renkaiden suunnittelussa? Nyt on alan mies. Erittäin hyvä kysymys. Tässä olisi tietenkin ollut hyvä, kun
vaikka Aleni Markku olisi ollut rallimiehenä antamassa oman mausteen tähän höyryämiseen liittyen, mutta no tullaan oikeastaan siihen, että tietenkin me suunnitellaan ja valmistetaan renkaat sinne ihan normaaliin niin kuin tieliikennekäyttöön. Et sitten kun mennään kilpa-autoiluun, niin sitten on tuotteet siellä erikseen, mutta vaikea kuvitella sellaista tilannetta, että siellä jääradalla saisi sen renkaan lämpiää niin paljon, että se alkaisi höyryä ja sulattaa sitä lunta. Että jos me ajetaan nyt vaikka sitten, kun siinä samassa kysyttiin siitä Hakkabilitta 01 toimivuudesta, niin mainittakoon vähän lisää siitä adaptiivisesta base-sekoituksesta ja sen toimivuudesta, niin se perustuu siihen, että kun renkaalla ajetaan jäällä tai lumella, eli siellä on se kylmä sitten siellä pohjalla, nasta menee sen kylmän päällä koko ajan välittäen sitten sitä kylmän tietoa sinne adaptiiviseen base-sekoitukseen, mihin se nasta nojaa. Ja kääntäen sitten voidaan sanoa niin, että sit kun ajetaan paljaalla asfaltilla, oli sitten keli niin kuin +2 tai +10, niin kun nasta osuu 80 tuntinopeudessa 14 kertaa sekunnissa noin sinne tienpintaan joka ikinen nasta, ja se nasta lämpiää ja sitten se välittää taas sitä lämmön tietoa sinne adaptiiviseen base-sekoitukseen, jolloin se lämpenee se sekoitus, se pehmenee ja päästää sitten sen nastan painomaan sisemmälle sinne base-sekoitukseen. Mutta nyt kun me ollaan siellä jään päällä ja se välittää sitä kylmää, niin se pitää sen seoksen jähmeenä, jolloin se nasta ulkonema itsessään on, niin antaa ihan sen maksimaalisen nastapidon. On tullut kysymyksiä liittyen tuohon aiheeseen, niin huolta siitä, että jos meillä on tilanne, että me ajetaan niin kuin lämpimästä taikka sieltä paljalta asfaltilta sinne jään päälle, niin onko meillä sitten niin kuin kesärenkaan pito siinä vaiheessa, niin ei ole. Että nasta ei mene kokonaan piiloon, meillä on lähtökohtaisesti jo heti siinä tilanteessa erinomainen jääpito siirryttäessä sinne jäälle. Ja toki sitten, että toi mainitsemani nastan pistokerta tiehen, niin välittää sen kylmän tosi nopeasti sinne ja jähmettää sen sekoituksen ja sitten se nasta niin kuin tulee enemmän ulos sieltä. Ja täytyy kuitenkin muistaa, että 01 on kuitenkin suunniteltu tuonne katuliikenteeseen. Joo, kuten tässä sanoin, kohtaa vielä, niin kun ruvetaan niin pääsemään suunnittelussa ja testaamisessa vielä eteenpäin. Joo. Ja sitten se voi olla sitten taas jo vähän kovemmassakin käytössä myöhemmin vuosien päästä. Kyllä. No sitten mielenkiintoinen kysymys. Miten Nokian renkaat näkee asemansa verrattuna muihin valmistajiin, kuten Michelin ja Continental, erityisesti jäärata tai maksimaalisen pidon tilanteessa? Tämäkin on hyvä ja mielenkiintoinen kysymys. Meillä on oikein hyvin tiedossa, että nyt muun muassa nämä edellä mainitut kilpailijat, hyvät premium-valmistajat, rakkaat kilpailijat, niin osaa myöskin kehittää ja valmistaa erinomaisia tuotteita. Ja se on ehkä sitten ulkopuolisten tahojen tehtävä arvioida niin kuin niitä vertailuja ja niitä eroja sinne. Et me keskitytään siihen oman tuotteen kehittämiseen ja pyritään parantamaan turvallisuutta ja mukavuutta ja tietenkin ympäristöä unohtamatta. Ennen kaikkea, että se on kotimainen. Meidän täytyy muistaa se. Kyllä. Ainoa kotimainen valmistaja kuitenkin. Joo. Voisi sen verran vielä tuohon lisätä, että mä näen ehkä sen ne niin sanotut kilpailijat niin, että niin kuin hyvä premium-valmistaja, kuka se sitten onkin, niin me kaikki yhdessä sitten pusketaan niillä hyvillä kehitysideoilla sitä kehitystä itteensä eteenpäin ja sitä kautta sitten kaikkia toisiamme eteenpäin. Et se on ihan tervetullutta, että kilpailijakin keksii välillä jotain uutta. Se pitää kaikki hereillä. Kyllä. Entäs kuinka paljon renkaan suorituskyky heikkenee kovassa pakkasessa? Esimerkki -25. Joo, itse asiassa oikeastaan yleisestikin, mutta ainakin nyt hakkapelittarenkaiden puolesta pystyn puhumaan, että se talvirenkaan pito niin kuin jopa paranee, kun mennään kylmempään pakkaseen. Että ehkä se haastavin olosuhde tai lämpötila on siellä sitten nollan vaiheella,
kun siihen jään päälle rupeaa tulemaan pikkusen vettä tai ainakin kosteutta, eli se jää itsessään on liukkaampi, kun sitten taas siellä vaikka plus 25 se jää itsessään on ikään kuin pitävämpi. Mutta sitten tullaan tietenkin taas siihen, että kun meidän talviolosuhteet muuttuu hyvinkin nopeasti ja ailahtelee, välillä on plus 5 astetta lämmintä ja välillä saattaa olla sitten miinus 35 astetta pakkasta, niin tietenkin ne ainesosat, materiaalit sinne kulutuspintasekoitukseen haetaan niin ja pitää hakea niin, että se renkaan käyttö lämpötila-alue on mahdollisimman laaja. Ja me saadaan pidettyä ne hyvät ajo-ominaisuudet ja pito-ominaisuudet niin siellä pienellä plussalla, märällä jäällä, kuin sitten siellä miinus 35-säkin, että toi ei välttämättä päde sit kaikkiin renkaisiin ihan suoranaisesti se, että se pito siellä kylmässä paranee, että jos se kulutuspintasekoitus on vähän, sanotaanko kehnosti suunniteltu ja testattu, niin saattaa käydä niin, että joku tuote on vaikka hyvä jossain olosuhteessa vaikka miinus 10 asteessa, mutta sitten kun mennään oikein kylmään miinus 35, niin sitten saattaa tapahtua tämmöistä ikään kuin jäätymistä, että se menettää sitten sitä pito-ominaisuuttansa. Mutta tästä nyt sitten toki tunnistaa sen tai pystyy erottelemaan sen premium-valmistajan tuotteen sitten sieltä niin sanotusta budjettirenkaista, että mahdollisimman laajat, hyvät ominaisuudet laajalla lämpötila-alueella ja kaikissa olosuhteissa, niin se on ehkä se kaiken A ja O. Että sehän olisi helppoa, jos mä jättäisi koko ajan miinus 10 asteessa ja kesällä koko ajan kuivalla asfaltilla plus 20, niin olisi helppo tehdä renkaitakin, mutta ihan tähän ei ole vielä päästy. Juuri näiden sääolosuhteiden takia niin se on aika vaativaa työtä tehdä rengasta tämmöiseen maahan kuin Suomeen, joka Pohjoismaissa kuitenkin joudutaan elämään aika ääriasennoista, plussasta miinukseen. Kyllä ja se kulutuspintasekoitus itsessään kuulostaa niin kuin tylsältä, mutta se kulutuspintasekoitus yhtenä komponenttina on ehkä se niin kuin, tietenkin uudet teknologiat aina niin kuin 01 nyt adaptiivisuus, mutta se kulutuspintasekoitus ja sen niin kuin ainesosayhdistelmät on semmoista kemiaa, mihin meikäläisen aivot ei taivu, mutta se vaatii tosi paljon kehitystyötä ja sitten tietenkin kun halutaan tuoda entistä enemmän ympäristöystävällisiä kierrätettäviä materiaaleja sinne, niin siinä on niin kuin tekemistä kyllä insinööreillä. Kyllä. No Aleni Markun kanssa ollaan päästy kyllä kokemaan ja tiedetään kyllä tähän jo melkein vastaus, mutta nyt vastaappa sinä. Eli miten äärimmäisiä tilanteita, kuten jäärata-ajoa tai nopeita väistöjä oikeasti testataan? Kuinka rajua testaus on? Pohjoisessa olemme saaneet tästä kyllä hyviä esimerkkejä. Joo, ja te olette käsittääkseni ja nähdäksenikin niin päässyt vierailemaan meidän Ivalon Whitehelliksi ristityssä testikeskuksessa. Kyllä. Jossa sitten tosiaan nimenomaan voisi sanoa, että testataan niitä äärimmäisiä olosuhteita. Ja kun ei olla silloin tieliikenteessä, kun ollaan siellä testialueella, niin voidaan sanoa, että se on hyvinkin rajua se testaaminen. Myöskin muiden käsissä kuin Markun käsissä rengasta kyllä rallatellaan. Eli siellä haetaan niin kuin ne pidon rajat ja testataan, että missä vaiheessa se rengas niin kuin oikeasti menettää sen pito-ominaisuutensa. Minkälainen se ajettavuus on vaikka lumisella metsätiellä, kun ajetaan kovaa, että minkälainen se pidon raja tavallaan on. Että jokainen rengashan menettää jossain kohtaa pitonsa, mutta se, että se renkaan käyttäytyminen on loogista kaikissa olosuhteissa ja kaikissa nopeuksissakin, niin niitä asioita siellä testataan. Että kyllä ne meidän testikuskit ajaa siellä niin kovaa, että jäisi meikäläiseltä ajamatta. Tai ainakin ensimmäisessä mutkassa mentäisi sitten pihalla. Kyllä, joo. Ja tämä testaaminen tietenkin tehdään niin kuin oikeastaan meidän kaikkien muiden puolesta, että harva normaali kuljettaja koko elinikänä onneksi joutuu niihin tilanteisiin, missä niitä väistöliikkeitä joudutaan tekemään tai äkkijarrutuksia tai mitä se ikinä onkin sitten, niin siellä haetaan kyllä ihan ne viimeiset rajat sinne renkaalle. Sitten toki testaaminen on niin kuin itsessään paljon laajempi, että sitten niin kuin jos ajatellaan sitä
nyt vaikka 01, miksei kaikkia muitakin tuotteita, niin sen lisäksi totta kai pitää sit niinku testata se oikea olosuhdekin tai se tavallinen käyttö, eli Hakkapeliitta 01 on testiajo ajettu yli 1 000 000 kilometriä, jolla on sitten haluttu varmistaa taas ne kaikissa eri olosuhteissa. Ajetaan kuivalla, paljaalla tiellä, märällä tiellä, pakkasessa, polanteisella tiellä ja lumisella tiellä ja sitten myöskin siellä jääradalla toki. Ja haetaan ne kaikki sen renkaan käyttäytymiset, miten se toimii ja miten sillä sitten pärjää. Ja sen takia se toki vie niin pitkään se renkaan kehittäminen. Juuri, 5 vuotta teillä. No sä oot ollut varmaan näihin Nokian renkaiden tuntumakuljettajiin yhteydessä, kun tämmöinenkin kysymys sitten tuli eteen. Eli mikä on yllättävin asia, joka on tullut vastaan renkaiden testauksessa? No joo, osuit naulan kantaan. Mä, kun en ole testikuljettaja, niin otin tähän tuntemaltani meidän testikuskilta Mikalle terveisiä, niin kommentit ja Mikakin sanoi ensin, että no olipas vähän vaikea kysymys. Sieltä tuli itse asiassa ihan hyvä vastaus, jota vähän itsekin mietin näin, että ehkä se yllättävin, eli testikuskin sanoin näin, että ehkä se yllättävin asia on se, että kun meillä on niin kuin hierottu se edellinen tuote nyt tässä tapauksessa Hakkapeliitta 10 tosi hyvälle tasolle ominaisuuksilta ja pidoltaan. Ja sitten kun lähdetään kehittämään sitä uutta tuotetta, niin miten siihen aina kuitenkin saadaan niin paljon parannettua niitä ominaisuuksia ja venytettyä jopa sitten molempiin suuntiin niin kuin 01 tapauksessa, että niin talviominaisuuksia kuin sitten niitä paljaan asfaltin, eli vähän niin sanottuja kesäisempiä ominaisuuksia saadaan parannettua. Et se oli ehkä se hänellekin se isoin yllätys. No sitten, nyt vähän päästään pois näistä talviaiheista ja mennään tuonne sähköautomaailmaan. Ja jälleen ihan hyvä ajankohtainen kysymys, että kuluvatko sähköauton renkaat oikeasti nopeammin vai onko se enemmän myytti? Tietysti se akusto painaa ja sähköautot painaa enemmän. Tämä on semmoinen kysymys, mikä askarruttaa ja mitä itse asiassa usein saa keskustella juurikin tästä aiheesta, mutta voisi sanoa näin, että niin tylsää kuin se onkin, mutta se sähkö käyttövoimana ei kuluta sitä rengasta yhtään sen enempää kuin mikään muukaan käyttövoima. Eli on se sitten bensiini tai diiseli tai hybridi tai mikä yhdistelmä onkaan, niin se itsessään ei tietenkään sitä rengasta yhtään sen enempää kuluta. Mutta tullaan oikeastaan siihen, että nyt kun sähköautot on usein lähtökohtaisesti isompia ja painavampia ja sitten niissä on myöskin kivasti sitä tehoa ja vääntömomenttia aika tavalla enemmän kuin vaikka sitten siinä edeltävässä perhefarmarissa tai mikä se on ollutkaan se auto. No nyt kun me sitten ajetaan tuolla kesäisillä, keväisillä maanteilla sillä autolla ja käytetään ehkä vähän turhankin rivakasti sitten sitä voimavaraa, mikä siellä on käytössä väännön ja tehon suhteen, niin sitten tullaan siihen, että kun sillä painavalla autolla tehdään nopeita kiihdytyksiä, jarrutuksia, eli se renkaan vääntömomentti on koko ajan, tai auton vääntömomentti on koko ajan kovemmassa käytössä. Ajetaan mutkaa vähän kovempaa sillä painavalla autolla, niin siihen renkaaseen kohdistuu silloin suurempia voimia, jolloin se lämpenee ja kuluu nopeammin. Eli kyllä se on ihan se merkittävin vaikutus siihen renkaan kulumiseen on sillä omalla ajotavalla. Totta kai isompi painavampi auto kuluttaa enemmän rengasta, mutta se on, tulee ihan fysiikanlaista, että se ei johdu siitä sähköstä mitenkään itsessään. Omaa kaasujalkaa kannattaa aina tarkastella. Kyllä, meidän kaikkien. No nyt mennään kyllä taas vähän tämmöisiin hyperjuttuihin. Mikä on käytännössä Nokian renkaiden maksiminopeus? Onko esimerkiksi 350 kilometriä tunnissa realistinen käyttöalue millään mallilla? Onko tässä jotkut tuunarit nyt oikein asialle tai joku Suomen nopein Porsche? Niin välillä ollaan jääradalla ja höyryämässä ja sitten tullaan 3,5. Mutta siis joo, ihan hyvä kysymys. Taaskin vähän niin kuin edeltävistä, että nyt edelleen me tehdään renkaat sinne tieliikennekäyttöön ja nyt vaikka tuossa kun ajelin Hämeenlinnasta tänne päin, niin kyllä se isoin nopeusrajoitustaulu siellä oli 120, eli meidän nopeudet on niin pieniä. Okei, sitten kun mennään Keski-Eurooppaan, niin siellä on autobaaneja, missä saa sitten ajaa niin kuin todella kovaakin. Mutta
jos mä nyt otan niin kuin Suomessa käytössä olevat jokaiselle renkaalle on haettu tietty nopeusluokitus, mikä sitten kertoo sen rakenteellisen maksiminopeuden sille kyseiselle rengaskoolle ja rengasmallille. Niin meillä on käytössä oikeastaan T-nopeusluokasta, jolla saa mennä 190 teoriassa. Joo. Nämä T-nopeusluokan renkaat on meillä käytössä nyt vaikka sitten Hakkapeliitta 01 on T-nopeusluokitus. Se on talvikäytössä, jolloin hyvin epätodennäköisesti kovinkaan paljon yli 190 myöskään hälytysajoneuvot ei välttämättä sillä ajaa, eli se riittää siihen ihan hienosti. Sitten oikeastaan toisessa äärilaidassa on Y-nopeusluokan rengas, missä on sitten, sillä saa sitten suota sen 300 kilsaa tunnissa ja se nyt varmastikin pitkälle riittää. Eli niin sanotussa siviilirenkaassa aika lailla maksiminopeusluokka on se Y, eli 300 kilometriä tunnissa. Sitten kun mennään kilpa-autoiluun, niin sitten on tietenkin tuotteet vähän erit. Renkaan rakenne kestää kyllä isommankin nopeuden. Meillä on vaikka meidän oma testikuljettaja ajanut Hakkapeliitta nastarenkaalla pohjoisessa ihan niin kuin luonnon jäällä 331 kilometriä tunnissa. Ja Janne Laitinen. Kyllä. Just. Rengas kestää sen ja nasta pysyy siellä ja kaikkea, mutta eihän meillä ole mitään järkeä hakea semmoisia luokituksia, millä me ei tehdä mitään. Sitten se on aina, mitä isompi nopeusluokitus haetaan renkaalle, niin se on toisaalta sitten taas jostain pois, että rengasta pitää vahvistaa ja siitä saattaa, että jos me haetaan ihan maksimi nopeusluokitus renkaalle, niin sitten kyllä rupeaa mukavuus kärsiin aika tavalla. Eli realistinen on se, että 300 pystyy pahtaan tuolla autopaanalla. Sitten en suosittele Suomen teille semmoisia vauhtia kyllä. Ei todellakaan. Tämä oli hyvä. Välikommentti vielä niin kuin kesärenkaisiin ja tuohon mukavuuteenkin vähän liittyen, niin meillä on, niin kuin, jos ajatellaan keskikokoluokan vaikka jotain farmariautoa, niin hyvin paljon tuommoisessa 16-tuumaisessa keskikokoisessa renkaassa niin on käytössä V-nopeusluokan tuote, jolla sitten maksiminopeus on 240 kilometriä tunnissa. Myöskin H-nopeusluokkaa 210 käytetään, että sitten se on aina vähän mukavampi ja toki vähän, että minkälaisissa olosuhteissa ajaa ja mitä renkaalta haluaa, että haluaako isomman nopeusluokituksen vai vähän alhaisemman nopeusluokituksen, niin sen saa kaikki sitten itse päättää. Toki ne kootkin sitten aina vähän niin kuin mitä isompi tehokkaampi auto ja se rengaskoko, niin sen isompi nopeusluokitus niin kuin siinä koossa lähtökohtaisesti on. Eli oikeaan käyttötarkoitukseen pyritään tekemään niin kuin oikeanlaisia renkaita. Juuri näin. Mutta nyt mennäänkin sitten todella mielenkiintoiseen kysymykseen. Nyt muutama kysymys vähän tuosta tulevaisuudesta. Niin miltä se rengas näyttää 10 vuoden päästä? Mikä muuttuu tai kehittyy eniten? Kyllähän tekin olette jo työstätte jo tuonne tulevaisuuteen jo, mutta... Kyllä, meillä siellä tietenkin on innovoijia, innovaatiotiimiä ja tuotekehitys, niin kuin siellä kehitellään asioita jatkuvasti. Mä uskon ja vähän jopa toivonkin, että rengas on edelleen 10 vuoden päästä musta ja pyöreä niin kuin se on nyttenkin, mutta toki, että rengas niin kuin kehittyy, voisi sanoa vuosittain, otetaan steppejä eteenpäin siinä auton kehityksen rinnalla, eli auto asettaa tietynlaisia vaatimuksia, tulee uusia automalleja, tehot kasvaa ja kaikki, niin siihen niin kuin pyritään vastaamaan. Toki se renkaan rakenteella ja sitten sen ominaisuuksilla, kulutuspintasekoituksilla ynnä muilla, että niitä komponentteja muutellaan ja haetaan sitä oikeanlaista yhdistelmää sinne kasvaneisiin vaatimuksiin, mitä autot asettaa. Kuinka paljon yleensä Nokian renkaat tai ylipäätänsä rengasvalmistajat käy jo autonvalmistajan kanssa tämmöisiä yhteisiä keskusteluja, mitä on tulossa? No kyllä, niitä keskusteluita käydään ja tietenkin halutaan ja pyritään ja halutaan olemaan ajan hermolla siitä, että mitä niin kuin tulevaisuudessa tulee. Ja esimerkkinä nyt vaikka, että jos niin kuin tulee uusi automalli, tämä on ehkä vähän tylsä esimerkki, mutta on tulossa uusi automalli, tiedetään, että semmoinen on tulossa ja niin siihen hyvin todennäköisesti tarvitaan sitten, jos ei seuraavana, niin sitä seuraavana talvena talvirenkaita ja uusia kokoja tulee jatkuvasti, niin halutaan olla tietoisia siitä, että minkälaiset niin kuin rengaskoot on tulevissa automalleissa, minkälaisia
kantavuusindeksiä sinne tarvitaan, nopeusluokkia ynnä muuta ja sitten lähdetään kehittämään, kun jokainen rengas koko pitää kumminkin kehittää ja tyypittää ja hyväksyttää sitten uudestaan. No sitten joo, otetaan vielä yksi kysymys. Tässäkin mennään vähän tähän tulevaisuuteen. Voiko rengas olla tulevaisuudessa älykäs, eli kertoa esimerkiksi itse, kun se menettää pitoaan? Niin joo, että voiko auto itsestään jo kertoa, että nyt menetetään pitoa. Mä melkein vastaan tuohon, että kyllä. No siihen suuntaan ollaan menossa, kyllähän se ihan selvä on. Ja niin kuin äsken sanoin, että siellä niin kuin innovoidaan ja suunnitellaan ja mietitään niitä asioita ja siltä renkaalta halutaan. Meillä on tähän oikeastaan esimerkkinä, että nyt meillä tuli Hakkapeliitta 01, missä on tämä adaptiivinen base-teknologia. Meillä on ollut konseptirengas, nyt voin valehdella vähän tai puhua ainakin soopaa, niin vaikka noin 10 vuotta on enemmän kuin 10 vuotta aikaa, niin oli tämmöinen konseptirengas, missä saatiin napista painamalla vähän niin kuin James Bond-tyyppisesti nastat esiin tai saatiin ne piiloon. No, siinä on hyvä esimerkki siitä, että silloin on ollut visio ja innovaatio ja siitä on tehty konsepti, joka toki niin kuin ajatellen sellaisenaan olisi ollut ehkä vähän hankala ja tietenkin myöskin kustannuskysymykseltään aika haastava toteuttaa, niin nyt se visio ollaan kumminkin saatu nyt tuotettua toteen ja huomataan, että se toimii ja niin, että se toimii meidän olosuhteissa ja sen kustannus ei ole semmoinen, että se renkaan hinta nousee pilviin, koska sittenhän tullaan siihen, että kuka haluaa ostaa ensin auto ja sitten sama hintaiset renkaat siihen päälle. Niin. Joo. Mutta visioidaan näitä. Meillä on raskaalla renkaalla itse asiassa semmoinen vähän tuohon nyt viittaava, että sit kun mennään tuolla tuottavassa työssä pelloilla ja tuommoisissa niin isommissa koneissa semmoinen Nokian Tyres Intuitu teknologia käytössä, missä mehän tiedetään, että renkaista mitataan painetunnistimilla renkaan ilmanpainetta näillä TPMS-antureilla tai sitten ilman antureitakin voidaan mitata, mutta Intuitussa sitten sen lisäksi ainakin lämpöä mitataan sieltä renkaasta, jolloin pystytään niinku miettiin sitä, että sit kun se lämpö vaikuttaa siihen ilmanpaineeseen, niin sitä peliä pystyy pelaamaan paljon paremmin ja sitten kun siellä on se paine vielä kriittisempi, voisi sanoa, kuin autorenkaassa, niin se antaa sitä dataa sinne, mutta sitten just, että kun se on toisaaltaan se kustannuskysymys, niin varmasti autorenkaassa ihan mitään nyt seuraavana vuotena ei välttämättä tule semmoista mullistavaa, niin kuin nyt vaikka, että 01 tuli nyt ja edeltävä hieno innovaatio on ollut tuplanasta teknologia noin 10 vuotta sitten Hakkapeliitta 9, niin tämmöisiä niin kuin isompia uudistuksia ei ehkä tule ihan niin usein. Mutta pala kerrallaan mennään eteenpäin ja luotan ja uskon siihen, että meidän tuotekehitystiimi ja ne osaavat innovoida siellä, niin eiköhän sieltä jotain hienoa ole kyllä tulevaisuudessa tulossa. Mutta niin, hereillä täytyy olla koko ajan. Hereillä täytyy olla. Näin se on. Sitä odotellessa. Sitä odotellessa. Hei, kiitoksia Timo ja kiitoksia Nokian Renkaalle tästä meidän podcast-kaudesta. Ja kiitos teille, hyvät katsojat, erinomaisen hyvistä kysymyksistä ja ajakaa varovasti. Juuri niin, turvallisuus ennen kaikkea ja vauhti vasta sitten. Juuri näin sanoo myöskin Ansalahden Timo. Tässä oli meidän osuus ja sitten takaisin siihen suoraan studiolähetykseen. Yhteistyössä Nokian Renkaat. Kiitoksia Timolle ja Nokian Renkaille ja me jatkamme tätä meidän kauden viimeistä podcast erikoispitkää jaksoa meidän erikoisvieraamme Rauno Aaltosen kanssa. Me tässä saatiin aikamoinen historiapläjäys 60-70-luvulta aina tuonne safariralliin asti, mutta Rauno, yksi tärkeä osa sun uras on, niin sä oot ollut mukana kehittämässä BMWn ajokoulutusjärjestelmää, toiminut BMWn ajokoulun johtajana, sä perustit oman ajokoulun, niin mistä lähti tämä koulutustoiminta? Se koulutustoiminta lähti siitä, että Mersun ralliosaston yksi päällikkö, jonka kanssa olimme hyvissä väleissä, vuonna 1972 pyysi minua järjestämään saksalaisille ralliautoilijoille koulutustilaisuuden, kun hän sanoi, että kun te suomalaiset voitatte kaiken, niin voisitko opettaa myöskin saksalaisia? Hyvä idea. Ja se alkoi siitä, että mä järjestin saksalaisille
kilpailijoille Schwarzwaldissa ensimmäisen koulutustilaisuuden. Mä olin suunnitellut, että se on 5 päivää. Mulla oli ohjelma tarkkaan suunniteltu. 3 päivän kuluttua meidän piti keskeyttää. Näiden herrojen keskittäytymiskyky ja hermot loppuivat, ei ne jaksaneet. Aha. Eli tämä osoitti nimenomaan sen, mitä mä en tiennyt, että mä sen hetken maailman rallikärki, niin mehän ajettiin 5 vuorokautta nukkumatta ja niin edelleen. Niin. Mutta katos, nämä tavalliset keski-eurooppalaiset, niin ei ne pystyneet. Joo. Eli siitä se alkoi ja sitten se oli siis yksityisesti järjestetty. Niin, kyllä. Tämän Mersu-kaverin nimi oli Gerhard Herle, siis Herle. Ei ollut Vaksenperi. Ei ollut Vaksenberg, ei. Okei. Vaksenbergin kanssa mä olin myöhemmin niin mä muistan, joo. Niin mä järjestelin näitä ja erilaisille yrityksille, muun muassa semmoinen saksalainen lehti, joka vastaa tekniikan maailmaa. Sen nimi oli Hobby. Niin ne palkkasivat mut pitämään 4 kertaa vuodessa heidän lukijoilleen ajokoulutuksen Nürburgringille. Jaha. Ja monta muuta yritystä niin käytti mun apuani. Ja sitten vuonna 79 BMWn tallipäällikkö ja BMW Motorsportin toimitusjohtaja Jochen Nerpasch lausui tämmöiset sanat, että BMW tekee erästä parasta autoa maailmassa, mutta meillä on velvollisuus pyrkiä siirtämään sitä tietoa, minkä me saamme autourheilusta tavallisen kuljettajan käyttöön turvallisuuden parantamiseksi. Ja näillä sanoilla hän lähetti sitten tämmöisen vakojan, joka kävi kaikissa Euroopan tärkeimmissä ajokouluissa vakojana. Ja hän tuli myöskin mun kouluuni. Hänen nimensä on Börjes von Breitenbuch. Ja hän tuli siihen tulokseen, että mun järjestelmäni oli ylivoimaisesti paras. Ja Nerpasch palkkasi mut sitten kirjoittamaan konseptin, minkälainen olisi BMWn ajokoulu. No sitten alkoi seuraava probleema. Mistä saada apuopettajat? Me löydettiin 1 apuopettaja, joka selvii asiasta. Ja sitten meni 2 vuotta, että löydettiin seuraava. Ja me tarvittiin 6 apuopettajaa. Ja BMW sanoi, meillä on paljon näitä Formula 1 ja kaikenlaisia maailmanmestareita sopimuksen alla. Eli että sä voit ottaa semmoisen opettajaksi. Ja mä opin siinä yhden asian, että ihminen, joka kilpailee jossakin kilpailulajissa, on se sitten autourheilu, hiihto, juoksu, mikä tahansa, niin niillä on niin suuri ego, että ne ei pysty siirtämään tietoa tavallisen ihmisen tietoisuuteen siten, että oppilas kokee sen miellyttävänä, koska opettajan täytyy esittää asiaa niin, että oppilas hyväksyy sen tyylin, tavan ja tiedon, minkä hän saa. Joo, ihan totta. Kesti monta vuotta ennen kuin löydettiin näitä opettajia riittävästi. Eli se, että sä osaat ajaa autoa, sillä ei ole mitään merkitystä. Niin, joo. Mä sanoin, että paras tämmöinen raakille olisi nuori mies tai nainen, 25-vuotias suurin piirtein, joka on valmistunut yliopistosta urheiluohjaajaksi. No. Eli idea on se, että hänen täytyy muistissa pystyä pitämään enemmän kuin 3 asiaa, mieluummin 4 tai 5. Eli hänen täytyy henkisesti olla sillä tasolla, että hän näkee kokonaisuuden. Autonajon mä pystyn opettamaan 2 viikossa niin, että hän osaa kaiken sen, mitä tämmöisen ajokoulun oppilas täytyy osata. Joo, mutta sä oot kirjoittanutkin ajotekniikasta kirjan, saksankielisen. Sä oot saanut Saksassa liikenneturvallisuuden edistämisestä tunnustuspalkinnon, mutta sen sä oot aina sanonut, että suurin palkinto
on kuitenkin, kun oppilasta näkee, että hän on oppinut oikean ja turvallisen tavan käsitellä autoa. Kyllä näin on. Se on palkinnoista Ja se on paljon. aika vaikea tehtävä, koska joka ihmisellä on määrätynlainen ego. Ja se vaihtelee tavattomasti. Ja sun täytyy opettajana niin jollain tavalla päästä sen muurin läpi siten, että hän hyväksyy sinut ja tekee mitä sinä haluat. Ja tässä on suurin probleema se, että varsinkin näiden kalliimpien merkkien kuljettajat niin istuu siten, että siirtää penkin niin taakse kuin mahdollista. Että ne istuu näin. Se on sama kuin itsemurhayritys. Niin. Koska jos sulla on suora käsi ja muutamia merkkejä lukuun ottamatta ohjauspyörä on aina eteenpäin vinossa. Eli kun sä käännät, niin hartia menee eteenpäin, niin menettää kontaktin selkänojaan. Totta. Ja jos sulla ei ole sitä kontaktia selkänojaan, niin keskipakosvoima pakottaa sun sitten sivulle ja silloin sä menet molemmilla käsillä ohjauspyörän lähelle ja pidät ohjauspyörää tavallaan niin kuin tukipisteenä, jolloin sä et tunne ollenkaan niitä voimia, mitä ohjaus antaa sulle. Voi Rauno, mitä oppeja tässä vielä saadaan kuule tänä päivänä. Mutta Rauno, ikä on kunnioitettu 88 vuotta. Mikä on, Ainoastaan. mikä on nuoruutesi salaisuus? Tai nuorekkuutesi salaisuus? Minä tiedän, minä olen aina ollut kiinnostunut siitä, mitä teen. Niin. Ja aina pitää olla kuitenkin jotain asioita, mitä niin kuin vähän niin kuin keksiä ja kehittää. No juuri tällä hetkellä, tänä iltana, niin mä menen seuraamaan semmoista valokuvauskurssia. Aha. Mä oon valokuvannut 70 vuotta ja tiedän oikeastaan teoreettisesti kaiken valokuvauksesta. Mutta siis tämä ei ollenkaan riitä, kun on hyvin mielenkiintoista. Se opettaja, jota mä menen kuuntelemaan tänään, niin hän on niin loistava, eli hän pystyy välittämään semmoisia aspekteja, joita mä kyllä teoreettisesti mun pitäisi tietää, mutta en ole ajatellut. Eli aina kannattaa kuunnella, aina on joku, joka on parempi. Joo, ja aina on opittavaa. Kyllä, joo. Vieläkö Rauno seuraat autourheilua tai moottoriurheilua? No, se on vähän vaikeaa sen takia, että meidän Suomen media niin seuraa moottoriurheilua sillä tavalla, niin kuin se olisi jonkunlainen tämmöinen sosiaalinen murhe ja rikkouma ja kerrotaan asiat siten, että faktoja ei kerrota. Eli suomalaisesta mediasta on turha seurata ollenkaan. Mä seuraan ulkolaisilla nettisivuja. Ja sitten kannattaa myös seurata Teknavin podcastia ja Teknavin TV-ohjelmaa. Aivan juuri näin. Mutta siis nämä, en mä vittin lehtien nimeä sanoa, mutta nämä iltapäivälehdet, ne soveltuu hyvin siihen, että kun sä syöt vispipuuroa, niin sä rupeat ajattelemaan, että onko tämä punaista vai onko tämä valkoista? Näihin sanoihin oikein hyvä lopettaa. Kiitoksia Rauno Aaltonen sydämellisesti ja että saatiin aikataulut natsaamaan ja pääsit tänne meidän sohvalle. Kyllä, kiitoksia Rauno. Kiitos. Ja oikein kiitos, hyvää Marko, kevättä kiitos. ja kiitoksia teille hyvät podcast-katsojat. Tämä oli kauden viimeinen, samoin kuin ne tänään tulevat Teknavin TV-lähetys MTV3-kanavalla, mutta nähdään taas jossain kohtaa myöhemmin. Oikein hyvää kevättä ja ajakaa varovasti. Jaha, mitä sitten tehdään? Yhteistyössä Nokian Renkaat.